No niin, täällä on niinku Mokkolarokin niinku tällä tämänhetkinen tilanne, eli täällä on tämmönen tilanne näin. Älä sinä vittuulis, sinä minä tästä tuulikin. Kato nyt, tää homma menee vitu tää. Täällä me ruvettiin ilmeisesti kuvaamaankin tää meikäläisen askartelua tästä. Katoppa nyt, kato. Tässä on tää niin Mokkolarokin juontaja yrittää laittaa jotakin vitu perkele toolia vittu mukaan kassa. Mutta vittu, kyllä tästä vielä tuoli jaaha. Nää ei saatanaa voi ruveta. Ei pereksi antamaton luone perkele. Noin. No niin. Ja alusta uudestaan. Mutta tosiaan niin esitäkään paljon toiveetanne kirkkanavan puolelle. Minulle kestää tässä tuolin korjaamisen vähän aikaa varmaan. Mutta meno jatkuu silti, vaikka tuoli hajuu. Okei, summatta vähän niinku tähän toolle nyt, mitä se yrittää niinku näin. Niin pitää sitten vaikka vetää mulkun päällä seitsemän Se yrittää tätä nyt niinku, noin. Tuossa on niinku tulos tällä hetkellä. Onko muuten hämärän näköinen paikka tämä tuo? Meneekö se näin? Eikö sun pitäis saa vitun radiakin vettä väliin? Joo, koko ajan mä en ei hapise. Koko ajan. Hepiisi sinne rajiin. Oliko teillä ihmisillä tosiaan, siinä tuli jotain vitun paskaa vittuun mussaa äsken. Toivottiin. Ja tosiaan. Sitä nyt heitä jotain. Sitten kun mulla heiluaa tuoli alta jostain kummaa syystä. Se ei jostain vitu. Se ei saa vitu kasaan tota vitu. No, hei kato nyt. Kato tärässä. Kato nyt se kesti. Hei se kesti näköjään tuo penkki. Kyllä, minä sen minkä minä korjaan, niin sehän kestää, saatana. Näin sun, Mokkularokissa vittu, anna olla. Oi vittu, nyt se meni ympäri. Onneksi tää muuten meni nauhalle vittu nyt. Jaha, se ei sitten tankkaajan kestää. No niin, mutta tota niin, pitetäänko seuraavaa biisiä ja... Mokkularokki jatkuu edelleen, mutta tällä kerran niitä toiveita jostain asioita tai olevaa siinä, niin meidän sitten valitsemme. Vittu, tää on muuten meidän YouTube, tää homma saa. Valitsemme sitten seuraavan biisin täältä ja... Mitäs minä laittasin? Asetelle se vetää vittu, millä lattiltakin pitää vetää tää homma, satana. Lähetys ei lopu, vaikka tuolit hajua ja... Niin kauan kuin minulla kahdekään jalkaa. Jaha, nyt sä mun kuten teette koko osaa tämän kummeen. Menikö se, kato se... Eiku... Se näyttö. Eipä sammunutkaan, se näyttö vaan. No niin, loistavaa. Se on muuten... ihmiselle tiedossa, että ei koskaan kannata vettää konetta ja näyttöä samassa jatkoruokassa, koska jos tuota niin sammuttaa tuon näytön jatkoruokaa. Vitu monen selitys vittu heti mennä putkeen. Mutta niin. Näin se menee täällä Mokkolarokin. Minä perkelee päänä niin kauan kuin minä olen luvannut. Minähän sanoja niin syö. Nyt se vetää lattiota vittaa lähetystä nyt. Tykäs piti me laittaa seuraavaksi soi.